Joo, erittäin mukavaa tiistai-päivää. Ja nyttenpä olisi testi vuorossa Kebab Housen Hot Pepper Pizza. Tadaa! Siinä on pepperonia, salaamia, jalapeenoja ja tulista kastiketta. 9 euroa maksoi tämä kiekko. Itiikka savuja. Kyllä. Juu, ja minä antan valmis tässä muutamia slaissia tästä. Pilkoin tähän näin, niin on sitten helpompi maistella kautta testata. Kyllä. Minun makuun ei kyllä hirveän tulinen tuo kastike ole, mutta sopivasti. Ja jalapeenoja on nyt ihan kohtuullisen paljon. Siitä kyllä plussaa heti. Ei ole kitsasteltu jalapeenoissa. Juu, ja tässä on sitten ruokajuomaksi tämmönen Hartwall Jaffa Super Veriappelsiini. Tämmöinen ruokajuoma. Onpas oikein raikkaan makuinen. Joo. Eipä tässä kyllä vaihtoehtoja paljon ole. Kyllä se on 5/5. Oikein rapea pohja ja tosissaan jalapeenoja on kyllä ihan riittävästi. Ja joissa pizzassa, kun olen pyytänyt, niin niitä on vaan todellakin joitain kappaleita, mutta tässä on kyllä ihan riittävästi. Kyllä, 5/5. Ei mahda mitään. Oikein maistuva. Ja mitä kuvasin siellä itse Kebab Housessa tuossa odotellessani tätä pizzaa, niin otin äänet pois kokonaan, koska tuntui radio olevan päällä siellä, ja Samuli Edelmanin, niin mikähän kappale se nyt oli, mikä sillä soi kumminkin, niin ettei YouTube rupee sitten höyryämään näistä tekijänoikeusjutuista tai TMS, niin ajattelinpa napata äänet kokonaan pois. Ei ainakaan tule mitään onkelmia. Mut joo.
näihin kuviin ja tunnelmiin. Suosittelen, ketkä Kuopiossa tai Siilissä lähialueella asustelee, niin käykääpäs kebabhausissa tämmönen pizza ostamassa. On kyllä aika nams. Kyllä näihin herkullisiin kuviin ja tunnelmiin. Minä jatkan tässä kiekon tuhoamista. Aha. Joko sillä perkele taas joku kraakku on tulossa osingoille. Siellähän se on jo paskaa änkeä tuolta vielä perkele. Äsken plurautti paskat nimittäin. Se ilmeisesti toivotti meikäläisellä, että bon appetit. Joo, mutta tosissaan, minäpäs jatkan tässä herkuttelua ja näin, niin on erittäin hyvä makuinen pizza. Suosittelen todella lämpimästi. Joo. No.